Videon pari tällä kertaa reagoja salkkareihin, missä Ulla menee tuonne Severin luokse. Katsotaan ensin tämän, missä ne järjestää kokoustillaan. Noin ja noin. Eli tässä Ulla ja ne järjestävät tätä kokoustilaa. Pilit soi. No mut mennään tuolla jo tarpeeksi, niin me voidaan varmaankin lähteä. Noin. Eli tässä Ulla ja ne järjestää tätä siivoushommaa. Ei siivoushommaa, vaan tätä kokoushommaa. Siis. Eli Isabella tulee tänne Sebastianin kanssa. Eli ne on niinkö naimisissa tässä sarjassa. Ja Tale ja tuo Sanni on tuolla ja Ulla on täällä semmosena kokousjärjestäjä tai roolorissa. Ja Helena. Nyt ne saa kuulla, että Lasse oli vienyt heiltä. Ulla oli nähnyt taloyhtiön varoja. Eli tässä niinkö Anteeksi, että olen myöhässä. Tulee Ismon poika Kalle. Tässä Ulla kertoo nyt. Niin, siis osahan teistä jo tietää, mistä tässä hätäkokouksessa on kyse. Eli tää on hätäkokous. Kaikille niille, jotka ei tiedä, että... Eli tää oli hätäkokous, eli tässä niinkö tuo Ulla kertoo, että nyt, että täällä joutuu joku vastuuseen. Lasse Sievinen on käyttänyt taloyhtiön varoja omiin menoihinsa. No joo, siis näissä. Eli tässä Lasse sanoo, että ei ole käyttänyt, eli Ulla väittää, että se on käyttänyt. Oman puheessahan nyt ei ole mitään järkeä. Perää, eli Siis tässä on todiste siitä. Todiste, eli Ulla näyttää nyt todisteen, missä se on vedenpitävä todiste. Millainen vehkeilijä tätä taloyhtiötä riivaa? Eli tässä on ja kaikki ihmettelee. Ja Kalle lukee nyt tämä, mitä tässä oikein esiintyy. Maitoa, sukkahousut. Sukkahousut. Poistoaine. Herri jumala, eihän mä nyt käytä mitään sukkahousuja. Oikeesti en käytä mitään. Oikeesti en osta mitään. Siis ainoa mitä toi paperi todistaa on, että tuolla tyypillä on karvaset säännöt. Tässä on joku sekannus. Pikkunen hetki. Mä haen täältä sen oikean paperin. Hetkinen vaan. Joo, eiköhän tää nyt ollut tässä. Eli tässä tuli ihan selväksi, kuka tää taloyhtiön vehkeilijä on. Helena, sano. Eli tuossa Lasse niinkö kertoo, että ja Kalle luki sitä, että he ei ole käyttänyt väärin. Ja sitten Isabella varmaan sanoo, että ajan hukkaa. Näit sen talouslaskelman. Laskelma, eli se näki laskelma. Nyt Helena katsoo noita poikia. Mä en kyllä nyt tiedä yhtään, mistä sä puhut. Eli tuo Helena ei tiennyt, että mistä se puhuu, tämä Ulla. Ja miksei mukaan? Katsotaan, ootas, mä kellaan vähän. Haluaisin ilmoittaa, että mä väärensin Eli tässä nyt oli, että tuo Onni, eli Talle teki mokaan tuolle, että se halusi, että tämä mummi ei enää ole tässä taloyhtiössä töissä talomiehenä. Katsotaan sitten vielä tämmönen niinkö tämmönen, missä Severi juoksee sitä karkuun. Eli tässä on sitten Severi
se juoksee sitä karkuun tai menee Severin luokse ilman luppaa. Eli tässä tuo Lasse suunnittelee tätä, eli Janne pidättää tätä Lassea vähän, että se ei pääse sen huoneistoon. Eli Janne ihailee sen autoa. Sen jälkeen... No niin, eikä... Katsotaan autossa on. Se on toi vipsilääke, se siitä. Eli tässä se Janne sai istua sen autossa. Kissaa jonossa tuossa. Tänne päästäis. Ostit se urheiluauto. Ja tässä tässä Ulla sanoo, että millä rahalla ostit urheiluauton? Sinä vaan siihen siivoamissa. Lasse on kyllä, eli Ulla luulee, että se on Lassen tuo auto. Oikeasti oli Joonatanin auto. Nyt se menee sinne. Aika kiva on. Tässä Ulla sitä on sisällä. Se Lasse meni ihan kummalliseksi, kun mä kyselin siltä siitä autosta. Eli tässä Ulla sanoo, että... Eli tässä Ulla äsken sanoi, että siitä autosta, että se on tuolla... Että se luulee se, että se on Lassen auto tuo Ulla. No, ehkä se on voittanut lotossa tai... Eli tässä se kertoo, että on voittanut lotossa tai jossakin muualla. Tässä se törmää Liisaa ja katsoo, että menisinkö tuonne Sepä oli ystävänsä sanonut. Siivesille nyt. Säkin näytät toipuneen siitä pyörtymisestä. Muille jakaa. Nyt ollaan Siivi sen Lassan luona. Eli tässä nyt se katsoo niinkö, että mitä mä veisin täältä. Olisi hetkinen. Täällähän se Lassen tietokone. Mä otan sen mukaan. Noin. Ja sitten. Kiinni jäit. Nyt Severi sanoo, että kiinni jäit. Oikein. Rysän päältä. Mä olen päätökseni tehnyt. Te joudutte Eli tämä on. tästä meillä yhdessä. Onko se nyt vaan on väärin? Sä lupasit sen muuta. Nyt siellä sitten Lasse selittää sitten, että Sä voisit antaa semmoisen pienen kivan Eli- naisellisen vinkin tähän asiaan. Mä nimittäin lähden Severin kanssa leffaan silloin. sori kun mun äsken loppui akku. Piti lopettaa sen aika. Mennään itse jatketaan. On ollut ihan hirveä päivä. Eli tässä se, Hullu taas, mä pelästyttiin siltä melkein pissat housuun. eli Mä voisin lähteä teidän mukaan. Eli tuo Severi, se Ulla pelästytti sitä. Leffaa, sori. Paula oli jo vartisuuden ex. Ja sitten tossa katsotaan. Tässä Lasse sanoi, että se Taalasmaa, eli Taalasmaa rikkoi tämän koneen. Eli se oli sen syy, että se Lasse nyt riihuu tossa. Kaikki johtukoot. Eli tässä sitten Onko Lasse? Helena tulee sanomaan Lasselle, että Kaveri. joo, tää oli tämmönen juttu.
Mitä piditte tästä kreaatiosta videosta? Muistakaa tykätä videosta. Ja jos YouTube tai tai Fermatelle katsotte tätä, tämä kuuluu tosiaan kohtuullisen käyttöön, koska kun joku on teosta vapaasti saanut itsenäisen teoksen. Eli se tarkoittaa sitä, että jos vaikka tekee TV:ssä tuollaisen sarjan, sitä jos vaikka alkuperäinen tekijä tekee sarjan, siitä saa käyttää näitä tämmöisiä tehdä kreatiiviteitä. Se tekijänoikeus ei ole pitävä silloin. Eli se on kohtuullisesti ja sitä työtekijöistä. Niin, joo.